Mikkonen ja Benjamin Houri. Pekka Heikkilä ja Janette Lundström. Iiris Kiuru ja Jesse Koiramäki. Ja Miska Koivisto. Oona Noukkala ja Jerry Harju. Lyy Toivola ja Jeremia Palojärvi. Ilona Yhtiö ja Arttu Savola. Sauna Yritys ja Markus Kruut. Salka Sulkava ja Veeti Valtteri Pienimäki. Ruikka Mia ja Torsti Kortesniemi. Silja Keisala ja Minttu Haarala. Venla Kuoppamäki ja Eetu Kilpailijanmaa. Ella Kankaanpää ja Iiro Latvanen. Ilona Kovin ja Vili Viitanen. Silja Kurunmäki ja Mosku Kilponen. Silja Jousmäki ja Topi Vuorinen. Mira Mäkinen ja Atte Kuusisto. Martta Raitanen ja Martin Soppi. Ronja Karjalainen ja Rasmus Rautio. Aino Leppä ja Mateus Mielenselä. Netta Elovaara ja Ella Iivonen. Iiris Järvinen ja Panu Kauppi.
Juuli Saranen. Oona Teerimäki ja Matias Mäenniemi. Sara Pekkala ja Aapeli Hietakangas. Arvoisa yleisö, lämpimästi tervetuloa vuoden 2024 vanhojen tansseihin. Tänä vuonna näemme ennätysmäärän parkettien partaveitsiä, hurjat 28 taitavaa tanssiparia, jotka koostuvat Ähtärin, lukion sekä Sedun oppilaista. Minä olen Miina Virtanen. Ja minä olen Valtteri Alavaro, ja me juonaamme tämän odotetun illan. Hyvää iltaa juhlayleisö ja ennen kaikkea te ihanat vanhat. Minulla on suuri ilo toivottaa kaikki tervetulleeksi tähän hienoon tanssi-iltaan yhdessä Sedu Ähtärin koulutuspäällikkö Kati Ojaniemen kanssa. Vanhojen tanssien perinnehän on ollut nimenomaan lukioiden perinne, kun toisen vuoden opiskelijat ovat juhlistaneet sitä, että heistä on tullut koulun vanhimpia, kun abiturientit ovat jättäneet koulun. Kiitos Ähtärin lukion rehtori Anne Luodeslampi. Ähtärissä on jo tosiaan vuosikymmenien ajan ollut perinteenä se, että Sedu Ähtärin opiskelijat, toisen ja kolmannen vuoden opiskelijat, tanssivat yhdessä vanhoja tansseja lukiolaisten kanssa. Viime vuosina sedulaistenkin määrä tässä vanhojen tansseissa on koko ajan lisääntynyt. Tänä iltana Sedun opiskelijat vastaavat myös väliaikatarjoiluista ja lukiolaiset heitä avustavat tässä tarjoilussa. Yhdessä me olemmekin paljon enemmän kuin yksin. Opiskelijat ovat tässä tanssin harjoitusaikana hitsaantuneet yhteen. Ja ei heiltä kyllä niin sellaista estettä ole tullut, etteivätkä olisi yhdessä siihen ratkaisua löytäneet. Tässä on lakkokin laittanut omia pieniä esteitä, mutta kaikesta on selvitty. Sedu Ähtäri ja lukio tekevät tiivistä yhteistyötä muutenkin. Katseemme ovat suunnattu sinne marraskuuhun 2025, kun yhteinen kampus valmistuu Tuomarniemelle. Mutta teemme kuitenkin muutenkin yhteistyötä, ja yksi tällainen on Ketko-hanke. Voitko kertoa, mitä tämä nimi pitää sisällään? Kyllä, Anne. Ketko on iso investointihanke, jonka avulla saamme yhteiselle uudelle kampukselle kehittynyttä teknologiaa niin opiskelijoiden, henkilökunnan kuin myös sitten työelämäyhteistyö ja yrityksiä käyttöön. Voimme, Anne, mekin sitten sinun kanssa hypätä Ähtärin metaversumiin ja matkata vaikka maapallon toiselle puolelle. Sitä minä odotan, mitä me ollenkaan kahdestaan keksitäänkään. Mutta tämä ilta on kuitenkin juhlan aikaa ja tämä on tanssin aikaa. Luvassa tulee olemaan ehdottomasti näyttävä, mutta myös yllätyksellinen kokonaisuus. Siitä taidosta ja taitavuudesta ovat pitäneet liikunnan lehtorit Taina Suutarinen ja Pasi Suutarinen hyvän huolen, ja kyllä Petri Hella on myös ollut siellä henkisenä tukena erittäin vahvasti. Valotekniikassa meillä on the one and only Kelli Koivunen. Hienoa aplodeita sinne, ja siellä Pasi huolehtii siitä, että
Sitten aivan lopuksihan myös yleisö pääsee tanssimaan, ettei täällä pelkästään istuta. Kyllä, ensimmäinen yhteinen tanssi on Texasin ruusu, jota pääsin muuten viime vuonna ensimmäistä kertaa itsekin kokeilemaan. Ja ilta päättyy sitten perinteisesti valsseihin. Mutta nyt erittäin nautinnollista iltaa. Oikein tunnelmallista iltaa kaikille. Tämän ikimuistoisen illan starttaa itävaltalainen tanssikoreografia, joka on suunniteltu alun perin Vienen oopperatanssiaisiin.
Äsken järjestäytyvät vanhat Polonezin tahtiin, josta tuli minulle ainakin mieleen pasta Polonese. Harmikseni Polonese ei kuitenkaan liity ruokaan, vaan nimi tarkoittaa sitä, että tanssi on Puolasta kotoisin. Seuraavaksi vanhatasoita 1600-luvun puolivälistä peräisin ollaan La Chansonne-tanssi. Uskon, että heidät olisi lähes vaadittu Ranskan hovilta tanssimasta. Sen jälkeen näemme myös Kikapon, joka on oletettavasti Preussista peräisin.
Seuraavana vuorossa on Kay Gordons, joka on skottilainen maalaistanssija. Sen kanssa vanhat tanssivat Tell Me Ma kappaleen tahtiin.
Seuraavaksi Petrin piirivalssi, joka on saanut vivahkeita suomalaisesta kansantanssista. Musiikki on Junnu Vainion klassikko Vanhoja poikia viiksekkäitä Vesa-Matti Loirin esittämänä. Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu portailla Nestori Miikkulainen. Huuliharppuen soittaa ja norppa nousee pinnalle pärskähtäen. Aallon alla se suunnisti soittajan luo, sille tuttua tutumpi on sävel tuo. Laulu kertoo näin, mitä on yksin kun jää, hyvin hylje sen ymmärtää. Tanssittu koskaan ei mestorin häitä, maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Saimaan saaressa pikkuinen torppa, sinne elämän toverit tahtonut ei. Yksin mestori jäi, kuten norppa, myös sen kumppanin kohtalo vei. Suuri Saimaa, mut 100 on hylkeitä vaan. Tuolta jäljellä ei ehkä hainuttataan. Huuliharppua soittelee Miikkulainen. Yksi ymmärtää kaipuun sen. Tanssittu koskaan ei mestorin häitä. Maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu portailla Nestori Miikkulainen. Lepokivellään iäkäs norppa katsoo ystävää ymmärtäen. Suuri Saimaa, mut naista sen rannoilta vaan. Ei näin tuuliseen saareen saa asettumaan. Kuten norpan on nähdä myös Miikkulaisen olla suunsa viimeinen. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä. Maailma houkutti pois morsion. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on.
arvoisa yleisö, seuraavana vuorossa on väliaika, jonka aikana tanssijat saavat ansaitsemansa hengähdystauon. Teillekin on jotain pientä tarjottavaa, jotka eivät ole nyt mitkään pullakahvit kuitenkaan. Tarjottavia on 4 linjalla haettavissa, molemmilla puolilla. Tällä puolella voi kysellä erikoisruokavalioita. Olkaa hyvä ja ihan rauhallisella tahdilla, kiitos.
Juuri hetki sitten te todistitte tango-mustasukkaisuutta, jonka esitti Ähtärilän Jari Ruut. Jari on voittanut useita laulukilpailuja, muun muassa Tango-seniorin finaalin ja viimeksi tammikuussa loistavaa laulajakilpailua. Seuraavana vuorossa Jailhouse Rock, joka tanssitaan yllättäen Elviksen tahtiin. Eihän niin kultaista klassikkoa voi jättää missään nimessä pois. Ei muuta kuin vanhat rock and roll. Nyt näemme Fireman's Dancen, joka on yhdysvaltalainen kansantanssi. Sitä on perinteisesti tanssittu palomiesten tanssiaissa. Fireman's Dancen jälkeen kuulemme vanhan tutun Foxin Muistan sua Elaine. Se on ollut lähes päättymätön perinne viimeiset vuodet meidän vanhojemme parissa. Eikä sellaista perinnettä noin vain katkaista, eikä vieläkään.
luisteesta nauttia sain. Suudelmas kuuman tunnen mä vielä huulillain. Jos minne lie polkuni vie, oli päivä tai synkkä yö, niin muistan aina sinut armas ja lain. Loisteesta nauttia sain. Suudelmas kuuman tunnen mä vielä huulillain. Jos minne lie polkuni vie, oli päivä tai synkkä yö, niin muistan aina sinut armas ja lain. Hyvä juhlayleisö, läheiset, opettajat, opiskelijat ja tanssijat. Viimein olemme saaneet kokoontua tähän taianomaiseen juhlaan. Tätä päivää varten on vuodatettu verta, hikeä ja kyyneliä. Mekkoja ja pukuja on metsästetty kissojen ja koirien kanssa. Kampaajia varattu kuukausien takaa ja öitä valvottu pohtien, onko kaikki nyt varmasti hoidettu. No taivaalla on ollut hankala, mutta kaiken jälkeen olemme tässä valmiina, säihkyvinä ja täynnä intoa. Vaikea tämä nykyaika. Moni voisi ajatella, että tämä kaikki on aloitettu ensimmäisestä tanssitreenistä, mutta todellisuudessa osalla meistä koko tämä show on alkanut viime keväänä parien metsästyksellä ja panikoinnilla siitä, että pääseehän meistä jokainen tanssimaan. No meistä kyllä toden totta pääsi kaikki, sillä meitä on Ähtärin mittakaavassa ennätysmäärä. Suuren opiskelijamäärän kaitseminenkaan ei ole helppoa, joten kiitos kärsivällisyydestä Taina ja Pasi, kun olemme puhuneet päällemme ja olleet tottelemattomia teille. Mutta kiitoksen haluaisimme teiltä siitä, että yhtäkään puhelinta ei nähty tunneillamme, ja se on kova suoritus. Joka tapauksessa meillä on ollut pitkä ja kivinen matka takana, mutta olemme niin ylpeitä siitä, millaiset vanhojen tanssit me ollaan tänään saatu teille aikaa. Kiitos vielä Ei me nyt vielä lopetettu. Toivokaa vaan. Eli Taina ja Pasi, vielä suuret kiitokset kaikista innokkuudesta, opetuksista ja nauruista. Te todella teette teidän työtä intohimolla, mikä ei voi kuin innoittaa opiskelijoita parhaimmilleen. Näitä tansseja ei todellakaan olisi nähty ilman teitä. Suuret kiitokset myös meidän rehtorille Annelle. Kun meillä oli vaikeita ja tosi epätietoisia hetkiä, niin sä otit tilanteen haltuun ja rauhoitit meidät. Osoitit meille, mikä on tärkeää ja mihin meidän kannattaa kiinnittää huomiota. Kiitos kuuluu myös kaikille muille opettajille, jotka on tukenut meitä, kuunnelleet huolemme ja hyväksyneet poissaolomme. Voi kuinka monelta me kuulimmekaan sen lausahduksen, että älkää huoliko, kaikki kyllä järjestyy. Joka vuosi opiskelijoilla on nämä samat huolet. No, siinä hetkessä nämä ei nyt kauheasti lohduttanut, mutta kyllä me nyt ymmärretään, kuinka viisaita ja opettajat taas kerran olikaan. Älyttömän suuret kiitokset myös Kellille. Vuosi toisen jälkeen Kelli hurmaa meidät kaikki tällä upealla työllä. Eli aplodit Kellille.
kuuluu myös alkajille ja sedun opiskelijoille, jotka auttoi meitä tänään tarjoilussa. Kiitos myös juontajille heidän tekemälleen työlle. Suuri kiitos teille, meidän yleisöllemme, kun olette saapuneet näkemään tämän kovan työn tuloksen. Ja kiitos, että teitä on näin paljon, että tämä on myyty loppuun nämä tapahtumat. Mun oma äiti pyysi, että mä muistan tässä puheessa myös meidän perheitä ja heidän tukeaan. Musta tuntuu, että äiti halusi kiitosta siitä, että hän on kuunnellut mun kälätystä koko syksyn pelkästään vanhojen tansseista. Mutta musta tuntuu, että äiti ei ollut ainut, joten kiitos perheille ja teidän tuelle. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, kiitos ystävälleni hänen omia sanojaan lainaten. Suomen tuleva DJ-lupaus, Ähtärin oma poika, eli Aki Haikoselle. Aki Haikonen teki todella arvokasta työtä, kun hän miksasi tämän meidän omatanssin musiikin. Hän ei ole täällä paikalla, koska nauttii elämästään Kanarian auringon alla, joten terveiset hänelle, toivottavasti niskas palaa, kun meillä on täällä näin ihana sää. Kiitos. No kaikki hyvä kuitenkin päättyy aikanaan, niin myös tämä meidän puhe, tai siis meidän tanssimme. Mä tahdon sydämestäni vielä kiittää jokaista tanssia antamastaan panoksesta, sitoutumisesta ja yhteisten muistojen luomisesta. Nyt meistä tulee koulumme vanhimpia. No taakka ei ole kauhean raskas, mutta me kannetaan sitä kaikella arvokkuudella. Loppuhuipennukseksi esitämme itse suunnittelemamme oman tanssin. Kiitos! Kiitos! Do I have your attention? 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 Is you taking notes? 3, 2, 1. Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you. Kampuksilla ei missään nimessä lausta nälkiintyneitä nuorukaisia ja neitokaisia ryysyssä. Ei sinne päinkään. Kalliimmat kuteet kuin edustaja Keskisarja, joka tienaa 7 tonnia kuussa. Irtokynnet kimaltavat, partavesi tuoksuu. Dekoripset rätsähtelevät. Tsen, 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 tsen. Irtokynnet kimaltavat, partavesi tuoksuu. Dekoripset rätsähtelevät. Tsen, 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 tsen. Irtokynnet kimaltavat, partavesi tuoksuu. Dekoripset rätsähtelevät. Tsen, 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 tsen. I won't cry for you. I won't listen.
bird, bird. But bird's a word, well a bird, bird, bird. Well a bird is a word, well a bird, bird. But bird's a word, well a bird, bird, bird. But bird's a word, well a bird, bird, bird. Well a bird is a word. Polvet yhteen, peppu pystyyn, leuka eteen, kieli ulos. Hei! Sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa, sutsi satsi satsaa, sutsi satsaa. Dippi on clean, whippi on clean, mut Villi on likainen jarraimiin. Kun mä hyppään whippiin, pois on siin. Kun mä hyppään se biitin päälle, se on dopii. Kun mä näin sen kroppa, meitsi sano mitä niin kun merimies, se rakastaa mun piippuun. Sä oot varmaan saanut äidiltä sun geenit. Skippaan salin baby, tänään oot mun treeni. Kun mä herään etten life tuntuu aina holiday. Niin paljon hotelleissa, en tiedä missä mun koti ei. Herää Helsingistä, illalla Tampereen. Huomen Tukholmas, kodan tantelle. Ennen pakkasta, nyt et tarkenee. Chillan Espanjas, räppi makselee. Rich nigga, 8-figure, that's my type. That's my type, nigga, that's my type. 8-inch big, ooh, that's the pipe. That bitch, I'm a... Sen ei kerran kun me nähtiin. Se kesänä sitä ihan lähdennettiin vähtiin. Tää ikävä ei tuu koskaan loppuun, mutta ei siihen tottuu. Välillä se tuntuu niin paha. Kunhan tiedät olit stara.
Onks se veli Annis vai lukio? It's trap season, bro. Who that trap? Material girl. I want Chanel 9 boots. Saw this nigga steady jocking cause they know I'm the truth. Material girl. And I get it from my mammy, ball main, bust down. These hoes can't stand me. Material girl. Currently working on a Grammy, meanwhile pussy popping with your man in Miami. Material girl. Chanel's and pearls, that's the trick that it takes to keep the grudge. Halo. Onks siellä ketään? Pitkiä päiviä. Se on ammattimies kun hoitaa, let's go! On pakko painaa pitkään, koska on ammattimies. Ei taukoi alati, ees tunnettu työraskan rataja. Jotain tästäkin on takaisin saatava. Se on pakko jaksaa vaik raakana. Kyl tilipäiväsi korvaa sen, on matkalla sikari portaaseen siksi. On pakko painaa pitkään. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Look at her butt. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. Ja jos tämä on viimeinen tanssi, ole kiinni siitä näiden vuosien arvoinen. Olen sanonut Sipilälle ja Orpolle useamman kerran, mulle hyökkäyksessä. Voi sanoa mitä, voi sanoa nopeasti. Guggenheimiin ei tule valtion rahaa. Guggenheimiin ei tule valtion rahaa. Ja missä mä oon? Mä oon kännissä, missä sä oot? Ja sitten otetaan kumarus, joka me unohdettiin harjoitella, mutta otetaan siitä huomioon. No niin, yritän tässä sitten jatkaa tätä jotenkin tätä iltaa, mutta kai yksinkertaisesti voi sanoa, että te olette aivan uskomattomia. Laulaanko Jari? Te olette todella uskomattomia ja mietin sitä, että ihan muutaman sanan haluan sanoa. Pasi on tuolla pöydän takana, niin ei pääse sieltä nyt puhumaan, mutta muutaman sanan tästä ryhmästä. Eli 29. kerta. Ja ensimmäistä kertaa nyt tosiaan tämä Sedun ammattikoulun ja sitten Ähtärin lukion yhteistyö on kantanut kyllä hedelmää. Tämä jännitti varmaan meitä kaikkia, että kun tässä mittakaavassa lähdetään tekemään yhteistyötä, miten se toimii. Ja tehtiin kyllä siinä pohjustustakin, että saataisiin kaikki menemään hienosti, mutta te yllätitte kyllä ainakin meidät opettajat niin kuin ihan, en mä tiedä yllätyttiinkö sittenkään, mutta kuitenkin kaikki meni niin älyttömän hienosti, että en voisi parempaa niin kuin toivoa. Eli tämä hitsautui niin hienosti tämä porukka yhteen. Tämä on ollut ihan yhtä ilotulitusta. Eilen meillä oli täällä 4-9 kenraali ja se tuntui, että se oli niin kuin yhtä partia koko ilta, niin kuin tänäänkin. Mutta vielä kerran aplodit tälle porukalle.